Ja tervehdys vaan, on jälleen aika ajaa virtuaaliformuloilla kilpaa. Dirty Racingin F2-sarjan osakilpailu on juuri näillä näppäimillä starttaamassa. Azerbaidžanista Bakun katurata kutsuu. Ja katsotaan, millaiset kahinat saadaan tänään aikaiseksi. Toivottavasti ei ihan niin likaista peliä kuin eilen. F3:n puolella. Ja Bakussa näyttää olevan oikein aurinkoinen ja mukavan tuntuinen keli. Sinne on chatin puolellekin jo ehtinyt pikkuhiljaa vikkelimmät lörpettelemään. Kuka on ensimmäinen kaveri, joka uskaltaa sinne radalle lähteä? Se taitaa olla Miguelitsin Aston Martin, kyllä vain. Miguelis kerää tästä ensimmäiset ruutuajat. Katsotaan nyt sitten, mihin Astonimien vauhti tänään riittää. Siellä on, vaan siellä nyt sitten jälleen ohjain vai ratti tänään kaverilla käytössä. Juti käy tavaramerkin myös heittämässä sinne chatin puolelle ennen kuin kaveri lähtee itse radalle. Hyvää iltaa Valimon kalsareille. Nyt kannattaa pitää pöksyt puhtaana, sillä ahdasta tulee olemaan. Otetaan nyt tässä alkuun pieni tilannekatsaus F2-sarjan osalta. Pistejohdossa siis Ferrilla TSSM Daniel, oikeastaan aika ylivoimaisessakin pistejohdossa. Tällä hetkellä 31 pistettä on ero kakkosen olevan Wingishiin. Juti on kolmantena ja Aleksila neljäntenä siinä sijat 2 ja 4 on 10 pisteen sisällä. Sijat 5 ja 6 on sitten Miguelis ja Moriens tasapisteessä siinä kuuden kärkeen pisteen osalta, samassa kun Miguelis lähtee ensimmäiselle aikayritykselleen. Eilen F2-sarjan osalla, anteeksi, F3-sarjan osalta oli kyllä A-lohkossa ja oli kyllä B-lohkossakin kovat kahinat. Hiilikuitua levisi pitkin poikin rataa ja turva-autolla oli kyllä hommia. Katsotaan, mikä on sitten meidän ikioma ja rakkaan Pablon työtilanne tänään. Eilen ainakin ylityökilometrejä paukkui niin, että tuntui. Hyvää iltaa myös Jopeliks ja Tontsa K. Miguelis on tässä vaiheessa vielä saanut pidettyä autonsa sallituissa rajoissa, eikä ole hylsyä napsunut. Miguelis oli viime viikolla Meksikossa aika-ajojen viides. Lähti tosin kilpailuun neljännestä ruudusta tuon Aleksi Lahin viiden lähtöruudun rangaistuksen takia. Täältä pikkuhiljaa Miguelis on saamassa ensimmäistä noterausta maaliin. Sieltä vihreällä Aston Martinilla viivan yli ja ensimmäinen noteraus. 1.40 tasan. Sitten tulee Teemen aikaa jo päätökseen. Sinne on Ferrari jäänyt kolmossektorin alkupuolelle. Ja nyt on sitten tästä hypätään. Siellä on Ferrari kaiteissa. Mitään ihmettä siellä on tapahtunut.
Valitettavasti ensimmäisen kuljettajan kohtalo tulee. Itse asiassa siellä Teemu ja Jebiukin nyt sitten pudonnut tästä aikaa, josta mitähän ihmettä siellä on tapahtunut. Siellä rysäytetty kenties samaan kasaan, en ehtinyt tuota ratakarttaa yhtään katsoa, mitä ihmettä lie. Katsotaan sitten, aikoja alkaa tippua tauluun, siellä on Wingish. Wingish heittänyt tässä vaiheessa nopeimman ajan tauluun, 1.38,9. Valimon kalsari meinaa, että on Moikkulin kisa. Kaverilta itseltä, jos kysyttäisiin, niin saattaisin hieman epäillä. Oli kyllä masentuneen oloinen kaveri tuossa ennen kilpailua, mutta katsotaan, miten Tampereen takakin tänään suoriutuu. 4 kuljettajaa mukana olevista vielä. Ilman aikaa Mikko H., Aleksila, Kalle ja Askelos. Hyvää iltaa myös Tater, eli Tator. Valimon kalsari siellä heti kiusaa. Koittaa kuuluttajaa kiusata, samassa kun Mikko H. lähtee ensimmäiselle aikayritykselleen. Pääsee sen ainakin hyvässä raossa ajamaan, siellä ei ole ketään mailla eikä halmeilla. Tosiaan Wingish tällä hetkellä listan kärjessä, ja mikäli allekirjoittaneen kirjanpito on ajan tasalla, niin Wingish on kauden 4. ensimmäisessä kilpailussa ollut kahdesti paalupaikalla. Yksi kilpailu on päättynyt voittoon. Jopelik siellä lyö jo itsekin omaa supertriplaa lappua sisään. Kolme kuljettajaa mukana olevista on ilman aikaa. Siellä ei jutikaan meinaa itseensä uskoa chatin puolella. Jos muistan oikein, niin oliko Jutilla nyt kaksi vai kolme kilpailua putkeen nyt, että on tullut kolmanneksi, ja siellä oli itse asiassa keskellä tuota viimeisen sektorin pitkän pääsuoran alussa oli ratavirkailija jättänyt duunit tekemättä, ja siellä oli joku rengas lojumassa pitkin poikin rataa. Mikko Hooki sai siinä nyt ajan tauluun. Se riittää tässä vaiheessa sijaan 11. Täällä on sitten vuoromies radalla, mutta ei ole kukaan tässä vaiheessa aikaansa parantamassa. Löytyy tässä vaiheessa tuloslistalta sieltä 4. Sehän tuli tyylillä se. Piti valittelee, että on väsynyt, ja vuoromies kaartaa sieltä varikolle. Samassa Miguelis lähtee hakemaan aika parannusta, löytyy tällä hetkellä listalta 3. sijalta. Pistetaulukossa Miguelis on siellä 5. Siellä on Aston Martinin kaverukset itse asiassa tasapisteen sijoilla 5 ja 6. 41 pistettä on nämä kaverukset saaneet 4. ensimmäisestä kilpailusta kasaan. Hyvää iltaa myös Artsalle. Sektoriin on nyt sitten jäänyt joku. Se on tosi niin Haas, joka siellä käy vähän siellä, missä ei kukaan haluaisi tällä radalla käydä. Ja nyt taitaa Haasista puuttua sitten keula.
heitetään takaisin Mikelitsin kyytiin siellä. Grafiikka näyttää, että olisi puoli sekuntia oma aika paranemassa ja sillä ollaan sitten heti ainakin taistelussa siitä, että asemat paranee. 2 sektorin jälkeen vajaa 40. Ja kyllä puuttuva palane jälleen kerran. Tosi niin siivekkeistä puuttuu nyt iso palane ja täällä sitten Mikelis pääsee oman aikakierroksessa loppuun. Ja mikä on noteraus? 30 paranee. Oma aika ja sijoitus pysyy kolmantena. Mitäs sitten meidän F2-sarjan kärkinimi saa aikaan? Siellä on ensimmäisessä sektorissa jo kova parannus 40 verran. Danielillakin on muistaakseni 2 paalupaikkaa. 4 ensimmäisestä aikaa ajoista tältä kaudelta. Voittoja onkin sitten se 3 kappaletta ja tästä syystä tämä kaveri on F2-sarjan pistejohtaja. Melko selvälläkin erolla ja kaikkien sarjojen pistetaulukot löytyvät osoitteesta www.dirtyracing.fi. Danielilla on 31 pisteen johto tässä vaiheessa. Mutta kun morjens myös Aftelle chatin puolelle. Nyt saa muuten Daniel siitä aika ihanteelliset timut vielä edellä ajavasta kuljettajasta. Onko siinä Mikko H. edessä ja kyllä antaa aika maukasta vetoapua. Siinä nyt sitten Haas kuljettaja. Daniel kiittää aika parannuksella ja jää vain 700 tässä vaiheessa Wingsin noteerauksesta. Hypätään Kallen kyytiin, tulee pää suoraan ja ensimmäistä noteerausta. 1.41,4 riittää tässä vaiheessa 9. sijaan. Ja nyt on sitten kaikilla kuljettajilla, jotka aikaa jossa ehtivät. Ai ja siellä on itse asiassa nyt alppinen auto. Kenen alppinen siellä lepää? Se oli Mr. Gamerin alppinen, joka lepää siellä tuhoutuneena keskellä Pakun katurataa. Ja mitähän ihmettä siellä oli sitten tapahtunut? Ohjaaja ei saanut sitä poimittua, mutta hypätään tässä Wingsin kyytiin, joka tuntuu olevan nyt hyvässä iskussa. Täällä Pakun radalla Tontsa K ei tästä radasta tykkää. Mestari itse pääsee myös tuossa lauantain puolella tätäkin ränniä kokeilemaan. Wingis jättää tässä vaiheessa sitten oman kierroksensa kesken. Aleksi ei ole parantamassa. Moromies sen sijaan on ollut ykkössektorissa omaa aikaansa 3.5 edellä. Tämä on vaikea paikka. Ei oikein tiedä. Tuntuu ainakin itsellä, että joka kerta meinaa jarruttaa vähän eri kohdassa. Murmies tulee tässä vaiheessa ihan nätisti ja aika on paranemassa. Tällä hetkellä löytyy lista sieltä. Sieltä 6. sieltä. Sieltä kiitää vihreä Aston Martin pitkin Pakun pääsuoraa, mikä on aika 1.39,5 ja puolella sekunnilla parantaa tässä vaiheessa Tappereen takakin. Tämmöisillä suorituksilla voidaan jo Tampereen tueroksi ylentää 4. tässä kohtaa. Siellä on lähes tulkoon kaikki kuljettajat tällä hetkellä. On siellä Mikelis ton ja tosin nytten ulostulokierroksellaan valmiina hakemaan aika parannuksia.
tähän Tosinin kyytiin. Täällä on yksi alkukauden kenties positiivisimmista yllätyksistä aloittamassa aika kierrostaan. Siinä on Haasautoon saatu nyt uusi nokka laitettua ja katsotaan mikä on Tosinin kyyti tässä vaiheessa. Kyllä Tontsa täytyy myöntää kyllä, että saattoi eksyä. Mikä ollut vahinko. Tosin on 40 ykkössektorissa tulossa oman aikansa alle. Go morjens. Siellä on chatissa takakin faneja. On vaikea paikka. Kuuluisat linnamutkat. Sinne ei kannata kisassa vierekkäin kokeilla. Tulee tukalat paikat. Tosin lähestyy pikkuhiljaa kakkosektorin loppua. Aika siistin näköinen kierros. Kello on jokseenkin samaa mieltä. Edelleen se 40 on Tosinin oma aika paranemassa. Sillä ei tässä vaiheessa sijoituksia hirveästi nostella. Ja se rengas, haamurengas on siellä edelleen keskellä rataa. Mutta se ei meitä haittaa. Sieltä Tosin puolella sekunnilla nousee yhdeksänneksi tässä kohtaa. Jos oliko sijaan oikein näin, niin Miguelitsillä on aika hurja parannus tässä kohtaa tulossa. Katsotaan, kun kaveri tulee sieltä viivan yli. 1.39. No ei se nyt niin hurja sitten ollutkaan täällä. Täytyy näköjään kakkulat selostamossa hankkia. Koitetaan sitten kaivaa täältä aika kierroksella olevia kuljettajia. Saksan pähkinä kuvissa tässä vaiheessa siellä 7. Ei viime viikolla valitettavasti pystynyt Meksikon kilpailuun ottamaan osaa. Siellä oli pleikkarin kanssa jotain häikkää, mutta nyt on onneksi Saksan pähkinä saatu myös Bakun radalle pyörimään ja ahdasta on linnamutkassa jälleen. Ja sitten siinä menee kierros sitten hylsyn puolelle. Ja sitten katsotaan. Täällä taitaa olla Wingsi Daniel peräkkäin nyt hakemassa tuota viimeistä aikaparannusta. Saadaan herkullinen loppu vielä tähän aika-ajoon päätöshetkille. Pisteissä ensimmäisenä toisena olevat tulevat täällä peräkkäin ja havittelevat tuolta paalupaikkaa. Tällä hetkellä vielä Wingsi edellä. Miten napsahtaa toinen sektori kohdilleen? Kello kertoo sen meille tuossa Tuokiossa ja siitä tulee väliaikaa. Lähes 30 Wingsi paratamassa. Otetaan tästä Daniel kuviin. Hän on 1.5 paratamassa omaa aikaansa. Ja nyt sitten Danielilla on oikeastaan vain tuo viimeinen mutka aikaa tehdä ihmeitä. Wingsi tulee täällä kuitenkin nyt pää suoraan. Sieltä tullaan viivan yli. Ja aika paranee 20. Mitä tekee Daniel puolestaan Ferrilla? Ja tekee kyllä sitten semmoisen tempun tuohon viimeiseen sektoriin, että Wingsi joutuu 600:lla toteamaan Danielin nopeammakseen. Ja saattoi Ahte hyvinkin olla juuri näin. Täällä oli niistä kakkuloista äsken puhetta. Voi olla, että näin nelosen kakkosena. Se ei ole uutta, mutta tosiaan
tiukoille se joka tapauksessa meni. Tiukoille meni todellakin paalutaisto ja se kääntyy lopulta Danielille 600:lla. Jutti siellä jinksailee ykkösmutkan mahdollisia tapahtumia. Samassa kun ollaan aikaa jo saamassa päätökseen. Toni kurvailee sieltä Red Bullillaan. Varikolle on näillä näkymin 8. Ja kyllähän siellä aika ajossa jo jokunen etusiipi sai kokea pakun katuradan piirittämät seinät paremmakseen. Ja sitten saadaan tuloslista ruutuun. Daniel siis ottaa 3. paalupaikkansa tällä kaudella. Wingis jää niukasti toiseksi, mutta eturivin lähtöpaikka Jutille 3. on tuttu. Siitä lähdetään jälleen liikkeelle ja moromies lähtee 4. ruudusta. Mikelis 5., Aleksi 6., Saksan pähkinä 7., Toni 8., Kalle 9., Tosin 10., Askeelos 11., Karvis 12., Mikko H 13., Mr. Gamer 14., Jebiu 15., Teeme 16. ja Teemu lähtee sitten. Anteeksi, siellä Jebiu, Teeme ja Teemu tosiaan ilman aikaa. Katsotaan, mihin nämä kaverit kisassa pystyvät. Mielenkiintoinen kisa on toivottavasti luvassa. Aretsakin kyselee, että onkohan Pablo vielä pakussa. Ja eilen niitä oli kyllä allekirjoittaneen mieleen. F3:ssa vähän liikaa. Toivottavasti meillä ei ihan 4 tänään saada. Kiva joskus päästä nukkumaan ajoissa. Nyt sitten annetaan siellä kuskeille hetki hengähtää ja katsotaan, ollaanko siellä tänään tottelevaisia. Ollut vaikeuksia viime aikoina sen X-nappulan kanssa. Tontsa K kannustaa siellä moromiestä. Heitetään nyt selostamostakin tällaiset ystävälliset pikku tsempit sinne Tampereen suuntaan. Mutta kaikille yhtä lailla tasapuolisesti. Yritä enemmän. Siellä ala pikkuhiljaa olla. Pikkuhiljaa ala kuljettajat olemaan valmiina. Ja kello lähtee tikittämään. Päästään pikkuhiljaa kohti lämmittelykierrosta ja Tommi Läntinen löytänyt myös jälleen chatin puolelle. Tervetuloa mukaan. 2 formula-autoa menee särki. Veikkaa meidän tulitukka Läntinen ja siitä lähdetään kohti lämmittelykierrosta ja vilkas taas heti sitten. Rengasvalinnat siellä 3 kaveria lähtee medikoilla. Karvis, Jebiu, Teeme. Muilla on sitten softia, kuten olettaa saattaa. Ja eilen oli kyllä semmonen ruuhka tuolla kakkosmutkassa F3:n puolella, että oksat pois ja toivotaan, ettei. Ainakin minä toivon, ettei ihan samanlaista nähtäisi. Tuosta vielä hieman
vettä koneeseen ja Danielin kyydissä tosiaan lämmittelykierrosta kuljetaan. 31 pistettä on Danielin johto. Kakkosena olevaan Wingishiin. Tässä on itse asiassa kolmen kärki samoilla sijoilla kuin pistetaulukossakin tällä hetkellä. Juti siis pitää kolmatta sijaa hallussaan. Siellä on Pablo vetänyt jo ajohanskaa käteen. Tuomaa Jovelikse kyllä siellä varmaan pikkuhiljaa kannattaa se pirsi käynnistellä ja laittaa vähän ilmastointia viileämmälle. Voi olla ajokilometrejä jälleen luvassa. Morjes edelleen kisossa mukana. Eipä uskoisi. Ai. Aletaan pikkuhiljaa saamaan porukkaa sinne lähtöruudukkojen puolelle. Aikaajojen perusteella tässä voi olla kyllä herkullinen kärkitaisto tänään Bakussa. Morientesin lempirata, seiniä joka puolella tuumaa. Edinomaiselle sinne vielä täältäkin puolen. Tätäkin kautta Cemit, siellä on ilmeisesti aika tiukka pöpö tarttunut kaveriin ja korkeaa kuumetta kokee, mutta täällä on myös sitten toisenlaista kuumetta lähtöruudukossa. Siellä alkaa syke nousemaan. Lähtövalot saadaan sieltä pikkuhiljaa syttymään. 3 valoa, 4 valoa, 5 valoa. Ja siitä ammutaan liikkeelle, kuka ottaa parhaan lähdön. Wingis ja Daniel lähtevät ainakin ihan tasatahtiin ja ensimmäiseen mutkaan tullaan nätisti. Mitäs siellä taempana tapahtuu sitten? Ja siellä sitten pyörähtää. Se on Teemen Ferrari. Pyörähtää ykkösmutkaa ja hypätään takaisin tänne kärkitaiston puolelle. Wingis on jo aivan Danielin takaluukussa kiinni. Lähteekö Wingis haastamaan? Ei lähde vielä tässä kohtaa jättämään jarrutuksia myöhäiseksi. Hyvää vääntöä kärjessä heti. Jutikin on siinä tuikkaajan paikalla valmiina katsastamaan. Tosiaan startti oli Teemen pyörähdystä lukuun ottamatta melko puhdas. Samassa sitten Kalle tippuu siellä sijoituksia alaspäin ja siellä on nyt käynyt jotain. Siellä on meistä vain spinni tullut, ei muuta kuin takaisin letkaan mukaan. Keisari on ollut siellä. Ensin Saksan pähkinä käynyt kolisuttelemassa siipeään. Myös vilkaisemassa täällä. Kyllä sieltä valitettavasti Mercedeksestä päätylevy puuttuu. Se on kova kolas siinä. Nyt sitten Jepiukin käy jyräyttämässä Alfa Romeon tuonne. Kuului vain rohinaan sieltä seinästä, mutta pysyykö auto ehjänä? Ainakin kyllä puskee aika paljon. Hypätään kärkitaistoon. Wingissä ei varmaan vielä lähde haastamaan. Tuossa on hyvä vielä kakkospaikalla. Säästellään energiaa. Joi, Juti meinaa mennä vähän pitkäksi siellä kolmannella sijalla. Täällä on sitten kovaa vääntöä. Mikko Jebiu, Mr. Gamer ja onko Kallekin siellä melkein 4 rinnan tullaan. Ja nyt siellä Mr. Gamerillä nyt jotain. Vai vaan siellä jälleen. Ole botti puikoissa, näin kävi hänelle ainakin viikko sitten. Kyllä siltä vähän näyttää. Valitettavasti. Kärki menee täällä possujunassa peräkkäin. Katsotaan toista kierrosta mennään. Teemu otti tuolta pakahänniltä kyllä käsittämättömän nousun tässä vaiheessa. 9 pykälää noussut ylöspäin ja ai, boromies käräyttää sitten autonsa sinne.
vallien puolelle, pysyykö siivet ehjänä. Kyllä aikamoinen pusu oli sinne linnamutkassa ja taempanakin on sitten jotain tapahtunut. Ja nyt siellä on, ojoi, Kalle käy linnamutkassa myös kolistelemassa. Ja nyt on liukasta. Nyt on liukasta sitten, Kalle spinnaa jo toisen kerran valitettavasti. On tapahtumaa radalla yllin kyllin, ei tiedä mitä täällä seuraa. Kalle pääsee lopulta jatkamaan siellä matkaa ja mitäs ihmettä siinä tapahtuu. Toni työntää siitä Jebion sivuun ja Jebiulta puuttuu itse asiassa etusiipi. Nyt on kyllä romurallia tarjolla. Kolmossektorissakin on keltaisia lippuja. Kärjessä taisto jatkuu. Kyllä on kaaosta. Kaaosta tarjotaan, ei tiedä mitä täällä seuraa. Moromies tulee sitten varikolle, kyllä siellä taisi ottaa nokka kipeää. Ja Teemu nousee tässä jo kuudenneksi. 11 sijaa on sieltä Jouko Hänniltä noussut jo kuudenneksi. Kyllä on vahva startti tässä kohtaa Teemulla. Jätkät pelaa breakfastia ja sitten tulee Mikelitsin kisa päätökseen. Minne jää Aston Martin auto? Se on täällä. Katsotaan saadaanko Mikon kyydistä vielä uudemman kerran. Siellä lepää nyt sitten Mikelis. Olipahan synkät hetket Aston Martinilla. Ensin moromies käy kolhimassa seinää. Ja sitten Mikelis keskeyttää. Ja niinkö on, että tästä virtuaalisella turva-autolla selvitään. Yleensä ei tarvitse kuin päätylevyn sinne johonkin radan nurkkaan ja Pablo käynnistelee koneet. Ja sitten kun siellä Aston Martinin lepää keskellä rataa, niin laitetaan virtuaalista Pabloa. Logiikka on tässä tänään kohdallaan. Kauan sitten tämä virtuaali Pablo kestää, ehtiikö täällä kärjessä olevat kaverit sitä hyödyntää, ei ehdi. Matka jatkuu normaalisti ja nyt on Wingsellä iskupaikka, sieltä tulee Mercedes niin, että voi vain morjestaa mennessään. Wings nousee kärkeen tässä kohtaa. Sitten taisto jatkuu ja Daniel ottaa paikan takaisin. Nyt oli hieman heikko kuvakulma tuossa ja Juti on siinä heti seuraavana härkkimässä. Teemu on neljäntenä sieltä noussut, kun kaverit on tehnyt virheitä ja käyneet varikolla. Tontsa meinaa, että siellä on tehty eilen tunteja sisään ja kyllä siltä vähän ainakin alun perusteella vaikuttaa. Sitten tulee Jebion kilpailu päätökseen. Se on tuolla kakkossektorin alkuvaiheilla. Ja sitten tulee. Nyt sitten kun oikein nätisti pöytää ja antaa rapaa Pablolle, niin vedetään pakka kasaan. Ja otan sitten tämän yllättyneen ilmeeni esiin ja se on sinne pamahtanut Alfa Romeo tuonne tiukkaan jarrutukseen. Pablolle ei sovi antaa rapaa. Käynnisti varmaan ihan piruillakseen sieltä koneet. Koneet tässä kohtaa ja katsotaan, tekeekö kärki tässä kohtaa sitten taktisia ratkaisuja. Daniel sieltä tulee. Tulee myös Wingis ja Juti. Sieltä sitten myös Teemu varikolle, kyllä se siltä näyttää. Kaikki varmaan, jotka eivät stoppia ole vielä tehneet, tulevat tässä kohtaa ottamaan yhden ilmaisen pysähdyksen. Aftekin siellä tuumaa, että se on hardia tai kahdella stopilla. Medikkaa sinne kärkiporukkalyö alle ja niin myös Teemu tässäkin kohtaa.
Katsotaan sitten mihin kohtaan tämä kaveri täällä nousee. Kävi aiemmin tekemässä stopin ja nyt sitten on jännät paikat mitä peli tässä kohtaa. Oliko siinä tosin ensin? Kyllä voisin näin väittää. Täällä ajetaan Pablo takana ihan tosissaan kilpaa ja nyt moromies nostaa seitsemäntenä tässä kohtaa. Pablo tosiaan vetää letkan kasaan. Viidettä kierrosta mennään. Chatissa on vauhti jälleen päällä. Sapeli hammas pääsi irti. Oi voi. Mutta jälleen kerran sitten ensimmäisillä kierroksilla kovia kokeneet kuljettajat saavat sen sieltä taikahatusta uuden mahdollisuuden jälleen noukkia piste pussukoihin täytettä. Vilkais taas tässä kohtaa, kun on ensimmäiset stopit aika lailla tehty näitä sijoituksen muutoksia. Teemu on siellä kyllä ylivoimaisesti ollut tavauskierrosten kuningas. 12 pykälää on nostanut sijoitustaan ja on tällä hetkellä viidentenä. Vahva alku siellä suunnilla. Kaksi kuljettajaa on keskeyttänyt, Jebiu ja Miguelis tässä kohtaa. Jebiu on tosiaan vielä tämänkin kilpailun jälkeen sarjassa kokonaan pisteettä. Pisteettä on myös Harju Hurja ja Mikko H. Harju Hurja ei tänään valitettavasti päässyt mukaan. Tältä kierrokselta saataisiin sitten Pabloa pois. Tuosta voisi vaikka pari betonipalkkia siirtää ja oikaista suoraan tonne Badokin puolelle. Uuvuttavaa hidasta vauhtia kyllä tuo turva-auto ja Pablo tuossa aina pitää. Takaisin köysiin. Oi oi, täällä meinaa selostamossakin alkaa haukotuttaa. Toivottavasti nyt sieltä tulee se ilmoitus, että Pablo sisään. Eiköhän tämä riitä tältä erää. Sieltä se ilmoitus tulee ja me kiitämme Pabloa palveluksista tässä kohtaa. Auto jäähylle. Ja Cervés saa lasiin kenties. Katsotaan nyt sitten missä kohtaa Daniel avaa hanat. Täällä on todella pitkä tämä pääsuora ja tässä on paikka iskeä jo heti takana tulevilla, jos vain on hereillä. Siitä paukuttaa Daniel liikkeelle, Wingis pysyy hyvin kyllä perässä, tai ei varmastikaan. En usko, että lähtee tässä vielä
sen suurempia yrityksiä tekemään, vähän siellä näyttäytyy Danielin peileissä ja tuleeko sieltä muu joukko sitten yhtä nätisti. Ojoi, siellä vähän meinaa olla tilannetta päällä, mutta siitäkin selvitään. Täällä mennään sitten lähes kolmen rinnan, siinä on tosin Moriens ja Saksan pähkinä ajavat nyt kilpaa ja Moromies ottaa siinä nyt sitten, ottaa Tosinilta kuudennen paikan tässä kohtaa haltuun ja joi, ahdasta on, mutta siitä selvitään ilman osumia. Joo, Felix veikkaa, että kolme kierrosta ja Pablo is back. Se nähdään tuossa Tuokiossa ja sitten on kakkosektorissa keltaisia lippuja, mitä siellä on tapahtunut. Ne onneksi lähtevät heti nopeasti pois. Tuuko sieltä nyt sitten joltain jälleen palasia etusiivestä? Saksan pähkinä on tässä nyt jäänyt aika paljon. Moromiehestä jäänyt lähes 4 sekuntia. Oliko Saksan pähkinä, jolle tuossa jotain tapahtui? Etusiipi on näennäisesti ehjä, mutta ainakin tuossa viimeisessä näennäisessä mutkassa kyllä puskee aika paljon. No sitten Tosinilla iskun paikkaa ja näin tapahtuu, Tosin tulee ohi. Tuleeko sieltä Saksan pähkinä sitten varikolle? Kyllä näin valitettavasti tapahtuu. Kärjissä vääntö jatkuu, ei uutta auringon alla siltä osin. Täällä sitten vääntävät Karvisi Kalle. Sijat 10 ja 11. Pelottava näky peileissä. Se on kyllä. Kolmen kärki pysyy tässä kohtaa vielä ihan mukavasti kasassa. Sitten odotellaan vain, että tuota avattavaa takasiipeä saa jälleen käyttää ja nähdään enemmän ohitusyrityksiä. Täällä on muutamia hyviä taistelupareja, taistelukolmikkoja. Tästä tulee nyt sitten Danieli Wingis jälleen kerran kohti pääsuoraa. Ja ei siinä Wingis-erssiäkään käytä tässä kohtaa, niin kuin ei kannatakaan. Ja kyllä sieltä lipuu. Wingis lipuu tässä kohtaa Danielin rinnalla ja ottaa kärkipaikan haltuunsa. Nyt sitten sen katsotaan, pääseekö siinä Daniel heti kuittaamaan. Nyt siellä on avattava takasiipi käytössä. Ei tule kuitenkaan tässä kohtaa vielä hoitosyrityksiä. Juti tässä on nyt sitten pysytellyt hyvin tässä tuikkaajan paikalla. Kolmossia on tullut tutuksi Williams kuljettajalle tällä kaudella. Siellä jokunen kolmossia on napsunut, kun Wingis ja Daniel ovat voitot tottaneet. Danielilla 3 voittoa ja Wingisillä 1 voitto. Jälleen kerran sieltä. Nyt on itse asiassa Wingis repinyt jo yli sekunnin ero Danieliin, joten tässä on nyt sitten Jutilla iskupaikka haastaa Danielia jopa kakkospaikasta, kun tullaan tuonne kohti viimeistä sektoria. Pystyykö Daniel puromaan vielä tuon alle sekuntiin, jotta saisi käyttää avattavaa takasiipeä? Ojoi, ja nyt lähtee sitten piirtämään siitä kaiken kukkuraksi vielä hieman Danielilla. Jäikö Jutikin siinä nyt sitten yli sekunnin päähän?
ottaa saa luukkua avata ja jutilla se pysyy visusti kiinni. Wings täräyttää tässä kohtaa kilpailun nopeimman kierroksen. Danielilla yritystä päällä. Koittaa pysyä tuossa Wingsin kyydissä ja nyt sitten takasiipeä saa sitten jälleen aukoa. Täällä sitten Askeelos ja Toni vääntävät sijoituksista, kuten tekivät viikko sitten Meksikossakin. Ja nyt menee sitten Askeelosilla. Hieman jarrumerkit sekaisin tuossa kohtaa. Tässä ei ohitusyritystä tulla näkemään. Aleksi on itse asiassa ajanut jutin kiinni. Sijat 3 ja 4 kyseessä. Juti on jäänyt 1.5 sekuntia Danielista. Ja Moromies on siellä kaikessa hiljaisuudessaan ohittanut Teemun. Moromies tällä hetkellä siellä 5. Mutta matkaa eteenpäin on se 6 sekuntia tässä kohtaa. Sitten alkaako täällä taivas jopa hieman tummentua? Sehän tästä puuttuisi, että Pakun katuradalle heitetään vielä pienet sutsisatsit. Ja tässä tapauksessa puhun ihan sadekuurasta. Siellä on lääs joka puolella melkein yli sekunnin erot, paitsi tässä Wingsin ja Danielin välillä. Kärkitaisto käy kuumana. Nyt kärkikaksikon osalta hieman tällaista kissa- ja hiirileikkiä. Wingsin vuoro on olla veturina tässä kohtaa. 11 kierros käynnissä. Ja Seilen oli F3:ssa koko ajan kaikenlaista Action Saxonia pitkin rataa, niin nyt eletään ehkä tämän kilpailun osalta tässä kohtaa sellaista suvantovaihetta. Mutta me ostamme sen, että ainakin kärkipaikasta käydään tässä kohtaa sentään ihan todellista kisaa. Nyt siellä kuuluttajaa kiusataan. Onko Moromiehellä striimi päällä? Menkää sinne. Roponen siellä tuumaa, että pari seittikaaria tähän väliin olisi kiva ja olen tässä kohtaa samaa mieltä. Sen verran alkaa erot repsahtelemaan täällä. Tässä kohtaa Daniel on täällä takasiipi auki, mutta tämä nyt vaikuttaa aika tällaiselta peesailulta tässä kohtaa. 12 kierros käyntiin. Moromiehen Aleksi ero pysyy 6 sekunnissa. Täällä muualla sitten taistelupareja. Täällä on Saxon pähkinä vastaan Teeme. Sijasta 11 ja nyt siellä kyllä Teeme menee niin vaikean näköisesti. Taitaa etusiivestä puuttua palanen. Ja Maranellon pojat pääsevät jälleen. Vai pääsevätkö? Niistä kakkuloista on ollut puhetta. Kansainvälinen ohjaaja haluaa tarjota laajempaa kuvaa tuosta Teemen Ferrista. Kyllä joo, siellä ei ole mitään hätää. Mitään hätää, kaikki hyvin. Koska oma joi ja sitten pamauttaa Kalle sinne sisäreunaan tuossa. 3. mutkassa. Siitäkin selvittiin. Ja on Roponen tullut heittelemään etusiipiä radan puolelle, eikä hän tosiaan siellä vielä
ensit rovutkin ole jossain. Sen verran sitä näytti tulevan. Täällä peesailu jatkuu. Sijat 1 ja 2. Saksan pähkinää nyt sitten ajanut Kallen kiinni. Mitäs tässä nyt sitten tapahtuu Kallella? Taisi olla nyt sitten... Oi, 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 ja siinä saadaan nyt sitten romua. Siinä lähtee Saksan pähkinällä laitteet räpylästä. Ja nyt sitten saadaan se Pablo radalle sitä, mitä tilattiin. Olipa erikoinen tilanne. Siinä Saksan pähkinä taisi vähän hämmentyä, kun Kalle hidasti vauhtiaan. Kallella taisi olla siipivaurio ja yritti ilmeisesti antaa vain tilaa siinä. Ei lähtenyt leikkimään. Saksan pähkinä oli todella nopea. Viilenikö siinä nyt sitten Saksan pähkinällä renkaat tai jotain? Mitä ihmettä siinä tapahtui? Aika villisti heitti perä tuossa kohtaa. Pähkinän särkiä tuli sieltä kyllä. Jälleen menee taktinen peli sitten uusiksi. Teemme saa pit-exitin valkoisen viivan ylityksestä 5 sekuntia sakkoa. Karvis laittaa haarnit alle siellä. Siellä on 14. 3 keskeyttäjää tässä kohtaa. Tuleeko täältä nyt sitten... todennäköisesti kärki kaksikko sisään. Sieltä tullaan. Keltainen pyörä on Wingsin valinta ja samaan on Kallellaan myös Daniel. Varikolla ei sijoitukset vaihdu tässä kohtaa. Juti tulee myös, kuten myös koko kärki kuusikko. Siellä on useampi kaveri ehtinyt jo aiemmin tuon stopin tehdä. Hyvää iltaa, Aplari. Mites pääsee ajamaan pienempiin sarjoihin? Sähköpostia joskus laitettu, mutta ei vastausta. Ja tässä kohtaa voin sen verran paljastaa, että siellä on toimistolla riittänyt kiireitä. Ja suosittelen kyllä pommittamaan vaikka uudella sähköpostilla sinne, niin eiköhän sieltä jotain vastausta tule. En osaa tää kertoa, onko meillä esimerkiksi F3-osissa, siellä on 2 lohkoa, niin on varma, onko siellä tällä hetkellä yhtään kuskipaikkaa avoinna. Mutta ehdottomasti hakemusta sisään sinne tosiaan niin paljon pamahtelee viestejä, että en ihmettele, että sinne välillä joku saattaa hukkua. Tosiaan Discordiin täytyy liittyä sitten, jos tosissaan haluaa tänne ajamaan, että siellä käydään kaikki mahdollinen kommunikointi. Sinne vaan rohkeasti. Tuleeko sieltä Teemelle jälleen samasta rikkeestä? En tiedä. Mutta Pablon perässä jälleen kitkutellaan. Siellä itse asiassa muromies on tässä kohtaa erilainen nuori ja lyö sinne tuoretta softia alle. Katsotaan nyt sitten, mikä on Tampereen takakin iskun paikka, kun pääsee tuosta irti. Rengas etu on kyllä jonkinmoinen sitten, kun tuosta päästään jälleen kilpaa ajamaan.
ainakin jonkin aikaa. Siitä täytyy ottaa alussa sitten kaikki irti. Tai eipä siinä. Uutta hakemusta vaan. Aplari sinne. Sinne meidän suuntaan kyllä sieltä. Vastausta tulee. Kiirettä on tosiaan pitänyt. Siellä on nyt sitten toivottavasti tuo jono. Tuo jono armaan ehtii tuon letkan ajamaan tässä kiinni. Saataisiin jo tältä kierrokselta tuo Pablo Vex. Äsken sitä niin kovasti haluttiin ja nyt se halutaan pois. Pakka on kasassa ja nyt sitten hanatellaan tontsa koo meinaa. Vielä tulee Pablo ja Ahte siellä jinksailee moromiehen kilpailua. Liukasta tulee olemaan lopussa, veikkaa. Veikkaa chatti. Roponen veikkaa, että uusinta startissa tulee Pablo ja katsotaan nyt sitten kuinka innokkaita kuskit siellä on. Siinä jo saatiin nyt jokunen kierros. Yksi jos toinen ajella oikeastaan ihan yksinään omaa kisaa. Erot repsähteli siellä reilusti yli sekuntia joka puolella. Ja ei tämä raakamakkara ystävä tule sieltä vieläkään veks. Siellä ei Teemi ehtinyt vielä ottaa letkaa kiinni. Pablo kerää johtokierroksia. Hanaa. Vielä yksi pitkä ja puuduttava kierros. Sitten mennään jälleen. En tiedä, Afte, onko siellä moromiehellä näissä softeissa kuolia alla. Mun mielestä moromies ajoi vaan kaksi nopeeta lopetti kuolin paljon aikaisemmin kuin muut. Voi olla, että säästi yhden setin kisaa. Mutta saa nähdä tosiaan, miten nuo softit kestää. Hitaasti mennään ja nyt siellä alkaa kuljettajat pikkuhiljaa laittaa renkaita sitten sopivaan lämpötilaan. Ja sieltä saadaan se, mitä pyydettiin. Hetken jo meinasin pelästyä, etteikö se tuu sieltä. Ja sitten lähdetään jälleen painamaan. Missä vaiheessa Wingis laittaa hanat auki.
oi, nyt on sitten tiukka tilanne ja siitä lähdetään liikkeelle. Daniel ainakin koittaa ilmeisesti heti iskeä sinne, siellä Erssiä käyttää. Siinä on itse asiassa Jutikin todella lähellä. Kuinka taaempana sitten tapahtuu. Pientä pusua siellä Red Bulli saa, mutta ei mitään dramaattisempaa. Aleksi tulee itse asiassa varikolle siellä. Taisi nyt sitten turvaa tuossa uusi startin mähinöissä. Etusiipi kopsahtaa johonkin, mihin ei saisi. Aleksi tulee sieltä varikolle ja moromies on nyt neljäntenä. Kumppanit myös takana nousevat. Wingis pitää uusi startissa kärkipaikkansa. Juti jää tuosta nyt sitten. Moromies on lähellä. Lähellä on tässä kohtaa. Ja siellä hipsuttelee seiniä ja... Tuleeko moromies tässä kohtaa jo ohi? Herranen aika, kun sieltä tulee ahne kaveri. Ja kuittaa Williamsin tässä kohtaa ja nousee kolmanneksi. Siinä ei jääty odottelemaan, mutta nyt jo sitten Jutilla. Tiedä liukkaan, tahmaisen näköistä on, onko siellä Juti kenties johonkin ottanut osumaa. Moromies tosiaan tässä kohtaa kuitenkin kolmanneksi. Daniel Wingis siellä kärjissä ei tässä kohtaa. Muutoksia. Ero pyörii siinä sekunnin tuntumassa ja mitä taaempana sitten tapahtuu. Siellä on nyt ihan hyvää kahinaa. Chatissa kannustetaan Tampereen takakia. Tällä hetkellä olisi podium haarukassa, mutta kisaa on vielä runsaasti jäljellä. Wingis näyttää tässä kohtaa pääsevän hyvin rytmiin. Ero Danielin kasvaa. Menee jo tuonne 1,4 sekunnin tuntumaan. 1,5 sekuntia on nytte ja nyt ollaan ratkaisevien asioiden äärellä tässä kenties. Pystyykö Wingis pitämään tuon eron ennen kuin Daniel menettää DRS-junan, joka sitten tuossa kohtaa saadaan jälleen käyttöön. Tietenkään Danielella ei tässä mitään hätää ole, vaikka tuota kakkossiaakin lähtisi varmistelemaan. Ero on 31 pistettä Wingisiin. Mutta kelpaako Danielille mikään muu kuin voitto? Se on eri asia se. Samassa Teemu tulee tässä kohtaa Jutin ohi ja kyllä siellä Jutilla nyt ongelmia on. Etusiipi on varmaankin ottanut osumaa, kun sieltä tullaan jälleen varikolle. Sillä Jutikin sitten varmaan lyö tänne loppuun punaisen renkaan alle ja nokkakin vaihdetaan. Katsotaan nyt sitten, mihin pystyy vielä Juti nousemaan. Oli kyllä pitkään tuossa kolmannessa sijassa kiinni. Tervehdys Maki 53. Ai, tosi niin kilpailu tulee päätökseen. Mihin on jäänyt Haas keskellä tietää, älä nyt vaan aja siihen ja mitä ihmettä siihen töräyttää sitten, oliko Karviksen Williams. Karvis ei siinä paljon kumartele ja tööttää siihen tosini autoromun kylkeen ja mitä sitten tapahtuu. Sitten on navigaattorissa vähän väärät suuntamerkit, mutta ihme on, ettei Karviksen kilpailu tule tuossa päätökseen. Mut
tosiaan sitten Pabloa tarjotaan jälleen kerran radalle ja ei siinä tosiaan kauaa nokka tuhise. Kolmas kerta. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Sitten käynnistellään jälleen, odotellaan. Ei tässä kauaa saatu jälleen ajaa kilpaa. Tosiaan siinä olisi kärjelläkin paikka hakea softia alle, niin kuin tuossa Aftekin tuumaa ja näin. Sieltä tullaan tekemään todennäköisesti. Wings Daniel peräkkäin varikolla. Siellä tulee myös moromies. Siellä on varmaan niillä aikaa, jossa käytettyä punaista. Mitä ihmettä. Moromiehelle lyödään medikkaa alle. Mitäs pitäs Tampereen takakin puuhaa? Olikohan nyt ihan vahinkopainallus vai? Vai mitä siellä? Mitä siellä duunattiin? Voi. Siinä tarjottiin. No. Ei nyt nuolasta ennen kuin tipahtaa. Tosiaan siinä on kuitenkin... Ei siinä podium paikka kuitenkaan vielä ole menetetty. Siellä on Mr. Gamer, Askeilos, Toni ja Kalle, jotka eivät tulleet varikolle. Ja veikkaisin, että siinä on sellaisia päänahkoja, joita tuosta vielä voi napsia. Mutta tosiaan oli kyllä... No. En minä ala tässä muiden taktiikoita arvostelemaan, sillä ne on itselläkin aina niin pielessä kuin olla ja voi. Voihan mimimi! Perhan. Mutta nyt sitten saadaan uusi kaveri sinne kärkeen tässä vaiheessa kilpailua. Kalle johtaa. Tässä kohtaa McLarenin värit kärjessä. Kyllä tähän varmaan loppuun vielä saadaan kahina aikaiseksi, kun sieltä Wingis ja Daniel raivoavat noilla tuoreilla softeillaan. Ne mitkä moikkuli. Mitä moikkuli piti pari kierrosta hyvänä. Kävi sitten heittämässä pois. Tai ehkä tässä saadaan vielä, ei vielä tuomita. Kuten sanoin, siinä on kuitenkin vielä kaikki mahdollisuudet takakilla podiumille saakka. Jos vain onnistuu pysymään poissa ongelmista ja pääsee näistä edellä olevista kavereista siististi ohi. Älä jo peliksi viitti, ei kiitos, ei enää neljättä Pabloa. Mulle riittää tää kolme jo oikein hyvin. Tosin ehtii media-aitakseen, pienestä se lipsahti. Mä tais lähtee laitteet klassisesti räpylästä vai kuinka? Joko tällä kierroksella sitten Pablo laitettaisi sieltä jälleen sivuun. Jännä loppu on odotettavissa. Janiski tuumaa. Hyvää iltaa myös sinne päin. Tässä on pakka kyllä ihan mukavasti sekasi. Siellä on taaempanakin kavereita ihan tuoreella softilla liikenteessä. Jutikin saa tässä vielä uuden mahdollisuuden
joka kävi tuossa vähän aikaa sitten tuon etusiipi kolauksen jäljiltä tekemässä ylimääräisen stopin. Sai nyt koko porukan kiinni ja siinä on vielä Jutillakin chanssit ottaa hyviäkin pisteitä ja safety car pois sieltä radalta tämän kierroksen jälkeen ja sitten alkaa jännitys tiivistyä. Missä kohtaa Kalle laittaa sitten laitteet todenteolla laulamaan. Ja toivottavasti siellä nyt takajoukossa selvitään ilman osumia. Ai ai, pahalta näyttää. Nyt siitä lähtee Kalle sitten kiihdyttämään. Toivottavasti siellä taempana ei kukaan heti köynyt. Ja nyt siellä tullaan sitten rinta rinnan siellä sun täällä. Ja lähteekö siinä Toni haastamaan? Oi oi oi, nyt sukeltaa sitten wingis sinne. Ei kai nyt hajonnut auto. Kyllä siinä etusiipi ottaa osumaan ja nyt taidettiin täysin kyllä aliarvioida tuo rengas etu tuossa. Wingi sysäyttää sinne takaluukkuun ja sitten on voittohaaveet tässä kohdassa. Kokee kyllä kolauksen. Mitä tekee? Daniel on siinä neljäntenä. Tuleeko hän sieltä nätisti läpi? Danielilla on ehjä auto ja nyt siellä on sitten keltaisia lippuja. Siellä on Teemu jäänyt koko joukon viimeiseksi. Voi harmin paikka nyt Wingiksen kannalta siinä. Siinä taidettiin kyllä täysin aliarvioida se, kuinka aikaisemmin nuo vanhoilla renkailla olevat kaverit tuossa jarruttavat. Niin kyllä aika rehellinen syöksy sinne. Siihen menee voitto tänään. Siinä voi nyt sitten Daniel ottaa siitä Wingissin päänahan ja lähtee jahtaamaan kärkikaksikkoa. Mitäs sitten taaempana tapahtuu? Täällä on moromies kuudentena. Ai joo, ja siitä puikkaa jo. Oi, nyt on kovaa vääntöä ja ei jäänyt moromies paljoa odottelemaan tuossa kohtaa, mutta nyt siinä on askeilosilla paikka iskeä takaisin. Kärjessä on Kalle ja Toni. Siellä ei tulla näkemään ykkösmutkan jarrutukseen yrityksiä, mutta kuinkas täällä sitten käy, kun on moromies vastaan askeilussa. Siinä on Jutikin samassa koplassa mukana. Jarrutukseen tullaan. Moromiehellä on runsaasti tuoremmat renkaat ja Aleksi tulee varikolle sieltä sitten vauhdilla. Sielläkin on varmaan osunut. Wingissä ei tässä kohtaa enää tule varikko pysähdystä tekemään, koittaa siellä vitkutella tuolla rikkinäisellä etusiivellä ja tulee kyllä ottamaan takapakkia. Moromies nostaa itsensä, oi oi, tässä kohtaa neljänneksi ja hyvä, ettei Wingis sieltä jälleen tule päälle. Moromies neljäntenä. Siinä on tosiaan, niin kuin puhetta ollut, podiumi täysin mahdollinen myös Moikkuli henkilöllä. Sitten Juti askeilos ja Wingis täällä tarvitaan nyt malttia sitten. Wingis on mutkissa nyt todella hidas tuolla rikkinäisellä etusiivellä. Juti ainakin antaa ai, kopsauttaako siinä askeilos hieman jopa seiniin, ei. Juti ottaa tuossa kohtaa varovasti ja katsotaan nyt sitten askeilos vastaan Wingis. Kyllä tuo on vaikea ajaa tuo auto, kun ei ole downforcea yhtään keulassa ja nyt sitten nähdään ohitusyritys. Ja toimittaa sen maaliin samassa. Juti on nyt sitten siinä paikalla ja nousee kuudenneksi. Jutilla on tässä myös hyvä paikka ottaa sitten heti tuo viides paikka haltuun, mitä sitten täällä kärjessä tapahtuu. Siellä on Daniel ajanut kärkikaksikon kiinni. Tässä ei vielä nähdä ohitusyrityksiä. Jutti vastaan askeilos sijasta 5, kumpi jättää jarrutuksen myöhemmäksi. Jutti on siellä sisäpuolella. Hyvin pystyy askeilos tässä kohtaa vielä roikkumaan tuossa ulkopuolella. Sitten Daniel ottaa kakkospaikan haltuun tässä kohtaa ja tässä on moromies tulee
Tuleeko tuikkaa sinne samalla oven avauksella Tonista vai vieläkö tämä taisto jatkuu? Nyt on muromies ulkopuolella ja tässä harvemmin ohituksia nähdään. Tuossa jos pystyy roikkumaan, niin nyt on tiukat paikat. Sitten kiihdytetään kilpaa tonne ahtaisiin paikkoihin ja ettei nyt vaan sattus mitään. Muromies on siellä sisällä ja roikkuuko Toni siellä vieläkin? Älkää nyt herra jeestas meikö sinne vierekkään ja minä kiitän tästä nostosta. Muromies nappaa kuin nappaakin tässä vaiheessa sen kolmannen sijan haltuunsa. Kovaa vääntöä joka tapauksessa ja Daniel on nyt sitten ajanut jo Kalleenkin kiinni. Kierros 24 menossa. Ja Kallellekin tosiaan on tullut siellä sakkoa 3 sekuntia. Ja tässä on murmiehellä kyllä mahdollisuudet vaikka ja mihin. Toki Daniel on liian vahva varmaankin noilla tuoreilla softeilla. Ei nyt manata eikä jinksata eikä sanota yhtään mitään, mutta tässä kohtaa Daniel noussee kilpailun kärkeen kyllä. Oi oi oi, ja Kalle tuuttaa sinne hieman Danielin perään ja pyörähtää. Moromies nousee toiseksi, Toni nousee kolmanneksi ja fiksusti odottaa nyt siellä Kalle, että letka menee ohi. Ei lähde sinne sen enempään. Moromies on tällä hetkellä toisena, Daniel karkaa kärkeen. Toni kolmantena, Juti neljäntenä. Olipahan hurja tilanne. Siinä onneksi takaa tulevat pystyivät tuon Kalle McLarenin väistämään ja olipahan tiukka paikka. Siinä nyt vähän sattui ja tapahtui ympäri rataa. Täällä Teemu ja Mikko H. vääntävät sijoituksista. Ja onko täällä nyt sitten, täällä on Mikko H. pistesijossa itsessä kiinni. Mikko on vielä ilman pisteitä tältä kaudelta ja tällä hetkellä on 8. 2 kierrosta pitäisi vielä kestää. Pisteitä on myös Mr. Gamer, joka nyt sitten menettää siinä päätylevyn karmiksen takaluukkuun. Katsotaan sitten, siellä on Aleksi vieraillut tänään 4 kertaa varikolla ja taistelee vielä pisteistä kyllä ihan täysin. Otetaan nuo penaltit vaikka tuohon loppuun vielä näkyville. Tampereella tärisee koko talo ratin mukana tuomaan Valimon kalsaria, se on varmaan juuri näin. Vieläkö Wingiskin sieltä nostaa itse pisteen, oli kyllä harmittava paikka, oli hyvä, erittäin hyvässä vauhdissa siinä. Ennen siitä pikku virhettä, kun etusiiven menetti. Siinä on gamerilla tosiaan vaikeaa, etusiivi puuttuu ja karvis menee kyllä nyt vähän ikävän näköisesti tökkii Williamsi, mutta nyt siinä tulee sitten Wingis, ajaa kilpailun nopeamman kierroksen ja nousee 9. tässä kohtaa. Oikeastaan tässä vaiheessa koko radan ainut taistelupari on tässä kuvissa. Mikko H. taistelee saadakseen pistepussissa auki, on tällä hetkellä 8. Vieläkö Wingis sieltä pääsee iskemään? Wingis oli kyllä täysin voittovauhdissa, mutta harmittava virhe, kuten tuossa aiemmin sanoin. Tässä tulee sitten ohitus kyllä. Hypätään Jutin kyytiin. Juti ja Toni ajavat kilpaa vielä tuosta 3. sijasta. Viimeistä kierrosta mennään. Onko Jutilla siellä auto ehjä? Pystyykö vielä haastamaan Tonin tuonne pääsuoralle ja onko avattava takasiipi käytössä? Joka tapauksessa Daniel kiitää täällä pääsuoraa ja tulee voittamaan. Daniel tulee tänään voittamaan tämän osa kilpailuja, nappaa jälleen yhden voiton, mutta mitä sitten täällä taempana tapahtuu? Juti vastaan Toni, vedetään vielä podiumista, vedetään kyllä kova kisa ja ei taida kyllä Jutilla riittää. Aika niukoille se menee, mutta ei auta. Juti jää tänään 4. ja niukasti podiumilta ulos. Moromies on tänään 2. Askeilos 5. ja miten sitten Kalle? Kallella on 3 sekuntia
Sakko, anteeksi, mitäs ihmettä, Juti tippuu tässä kohtaa. Juti tippuu tässä kohtaa grafiikoiden mukaan. Todella kauas, mahtaako pitää paikkaansa, se kyllä tulee vielä. 20 sekuntia tarjoaa peli vai? No. Sitä ehditään tutkimaan kyllä myöhemmin. Ei, mielestäni ei Jutilla kyllä mitään 20 sekuntia tossa ollut. Nämä saadaan vielä muutettua, mutta olipahan sitten lopulta ilotulitusta tuohon loppuun. Ja tosiaan niin se vaan Daniel tämän kilpailun jälleen voittaa ja Tampereen takakin nappaa sieltä kakkospaikaa. Hyvin ajo kyllä muromies tänään. Ja Toni on tänään kolmas sielläkin. Hyvä onnistuminen kaverille, että ehtii sinne chatin puolellekin jo huutamaan, että hullu kisa. Hullu kisa ja kolmas sija palkinnoksi. Daniel suihkuttaa jälleen kerran. Kauden neljäs voitto viidenteen osa kilpailuun. Ja joo, huomattiin Daniel täällä, että toi tuloslista alkoi elää vähän miten sattuu. Ja se tässä varmaan saadaan vielä. Se ei ollut puki, että moromies oli tänään toinen ja jäi voittaa sitä vaan 1,5 sekuntia, kun siinä saadaan tuloslista ruutuun. Tuon Jutin 20 sekkaa, nyt se saattaa sieltä kyllä varmaan lähteä vekeen. Tiedä mistä se olisi tullut. Ei ole itse seka kerta, kun näin käy. Mutta Daniel voittaa, moromies toinen, Toni kolmas, sanoisin, että Juti neljäs ja niin poispäin. Ja olipahan mähinää sitten tuohon loppuun vielä. Kärjessänä kävi vierailemassa yksi jos toinen kaveri ja saatiin vähän uutta väriä ja nimeä tonne podiumillekin. Huhhuh. Ja katsotaan nyt sitten tästä. Luntataan jälleen tätä F2-sarjan kisakalenteria, eli pakusta hypätään ensi viikolla sitten tonne Kiinaan. Katsellaan minkälaista on sitten viikon päästä tuolla Kiinassa. Kakkonen on ykkönen tuomaan jo peliksi murumiehen puolesta ja Hieno kisa sieltä kaikille onnistuneille onnittelut täysin tasapuolisesti ja eipä siinä tässä kohtaa varmaan. Dirty Racingin viikko-ohjelmahan jatkuu itse asiassa jo lauantaina poikkeuksellisesti kello 20, kun ESM-kuljettajat ottavat tällä samaisella radalla mittaa toisistaan ja olkaa silloinkin sankoin joukoin mukana katsomassa, kun Dirty Racingin kirma on, vaikka itse en siihen kuulu, mutta muut loistavat kuljettajat siellä ottavat mittaa toisista ja taistelevat virallisen SM-liigan pisteistä. Eipä siinä allekirjoittaneella tässä kohtaa enempää joristavaa ole. Kiitän kaikkia kynnelle kykeneitä tästä illasta ja seurasta tuolla chatin puolella. Ja lauantaina sitten Dirty Racing jälleen jatkaa. Silloin Dirty Larry ja Valimon Keisari ovat täällä vetämässä lähetystä. Ja oikein loistavaa torstai-illan jatkoa. Se on morjens!